Oikein hyvää marraskuista keskiviikkohuomenta ja tervetuloa jälleen kerran Zefort-webinaarin pariin. Minun nimeni on Niklas Vakalaks, minä tulen Zefortilta ja toimin tämän webinaarin juontajana ja moderaattorina. Teitä on taas ilmoittautunut todella kiva määrä, noin 50 henkilöä, joten kiitos mielenkiinnosta teemaa kohtaan. Ja teemanahan meillä tänään on sopimushallinta korkeakoulukontekstissa, sen edellytykset, lainalaisuudet ja muut huomioon otettavat asiat. Ja siitä meille on kertomassa Legal Counsel Iia Wilson Åbo Akademilta. Hyvää huomenta, Iia. Huomenta, Niklas. Kiva olla täällä. Kiitos, että olet päässyt paikalle. Kuinka aamu on valjennut Varsinais-Suomessa? Ihan hyvin, vaikka meillä on täällä tämmöinen ihana marraskuinen lonkerosää, mutta hyvin. Hyvä kuulla. Itse täältä Kuusamosta päin tätä vedän. Täällä on täys talvi jo päällä. Pääset kohta tosiaan itse asiaan kiinni, asiaa, mitä te kaikki olette tänään tulleet kuuntelemaan, mutta totuttuun tapaan niin ihan muutama käytännön asia paikalla olijoille tähän alkuun. Eli ensinnäkin te, jotka olitte tuossa paikalla ennen tasaa, niin huomasitte, kun nauhoitus meni päälle, eli webinaari nauhoitetaan. Voitte siis itse perehtyä tähän uudemman kerran jälkikäteen tai jakaa sitä eteenpäin kollegoiden ehdottomasti, jos koette asian ja teeman myös heitä kiinnostavaan. Kesto, meillä on tänään noin 25 minuuttia, eli tässä Iia kohta pääsee aloittamaan omaa esitystään, ja siinä loppuun on vielä sitten jäänyt hyvin aikaa kysymyksille, eli sieltä pitäisi näkyä teidän Zoom-käyttöliittymästä tuommoinen Q&A-moduuli, niin vahvasti kannustan kyllä nostamaan kysymyksiä ja kirjoittamaan kysymyksiä sitä mukaan, kun niitä esityksen aikana tulee, niin käydään niitä sitten läpi tuossa Iian esityksen jälkeen. Mutta oikeastaan pitemmittä puheitta, niin minä otan kupin kahvia ja vetänyt myös kuuntelemaan, joten Iia, ole hyvä. Kiitos. Jes, aloitellaan sitten. Näkyykö nyt? Hyvin näkyy ihan täydeltä ruudulta. Jes, hyvä. Okei. Joo, huomenta kaikille. Mun nimi on siis Iia Wilson ja olen toiminut nyt tässä 3 vuotta Åbo Akademin sopimuslakimiehenä. Ja tässä esityksessä tulen nyt ensin kertomaan vähän yleistä Åbo Akademista, jonka jälkeen sit siirryn tähän enemmän sopimushallintapuolelle ja sopimushallinnan haasteisiin näin korkeakouluperspektiivistä. Sitten tulen kertomaan myös vähän Zefort-järjestelmän hankinnasta ja käyttöönotosta ja miten me nyt käytämme Zefortia meidän arjessamme täällä Åbo Akademilla. Kuulen, että mun kissat täällä villisti leikkii, että jos kissa hyppää tähän ruutuun, niin pyydän jo anteeksi tässä vaiheessa. Joo, eli Åbo Akademi. Meillä on 1200 työntekijää, joista 700 työskentelee opetuksen ja tutkimuksen parissa. Meillä on vajaa 6000 opiskelijaa, joista noin 5100 on perustutkinto-opiskelijaa ja sitten 800 tohtoriopiskelijaa. Julkaisemme noin 1700 tieteellistä julkaisua vuodessa. Ja vuosibudjettimme on vähän päälle 100 miljoonaa. Joka 5. Åbo Akademin opiskelijoista on suomenkielinen ja olemme julkisoikeudellinen oikeushenkilö, jolla on entistä suurempi taloudellinen vastuu ja autonomia. Tämähän muuttui vähän 2010, kun uusi yliopistolaki tuli voimaan. Puhutaan vielä yleisesti uudesta, vaikka se ei ole niin uusi ehkä enää. Mutta joo. Åbo Akademi on toiminut vuodesta 1918, mutta meillä on juuret jo 1640 perustetussa yliopistossa. Olemme Suomen ruotsinkielinen monitieteellinen sivistysyliopisto, hieno sana. Eli käytännössä tarkoittaa, että meillä on laaja koulutusvastuu ruotsinkielisistä osaajista. Olemme myös todella kansainvälinen yliopisto. Meillä on noin 1000 ulkomaalaista opiskelijaa
joista noin 350 on vuosittain vaihto-opiskelijoita, ja joka 10. työntekijä on ulkomaalaistaustainen. Meillä on kampus Turussa, mutta myös Vaasassa, ja olemme todella tutkimussuuntautunut yliopisto, ja tässä ovat strategiset profiilimme, eli vähimmäistötutkimus luontaisesti, sitten myös kestävän tulevaisuuden teknologiat, terveyteen liittyvät ratkaisut sekä meri- ja merenkulku. Joo. Ja tässä nyt lyhyesti organisaatiostamme. Eli yliopistohan on aika erikoinen niin kuin organisaatiomuoto. Et meillä on sekä niin kuin tämmöisiä julkishallinnollisia tehtäviä että liiketoimintaan verrattavia toimintoja. Ja kun näkyy tästä kuvasta nyt, niin meillä on neljä tiedekuntaa. Nämä on varsin erilaisia tiedekuntia, ja sitten meillä on myös erilaisia tuki- ja palveluyksiköitä, kuten esimerkiksi kirjastopalvelut. Minun sijaintini lakimiehenä on johdon kansliassa. Johdon kanslia tukee Åbo Akademin johtoa päätöksenteossa. Me vastaamme myös suunnittelusta ja strategisesta kehittämisestä, hallinnollisesta tuesta, kirjaamosta, lakioista ja selvityksistä, ja vastaamme myös yliopiston hallituksen, kanslerin, rehtorin johtoryhmän ja rehtorin päätöskokouksen sihteeripalvelusta. Ja näillä yksiköillä on niin kuin perinteisesti ollut aika laajat nämä toimintavaltuudet, ja jonka takia nyt tämä toiminta on kehittynyt varsin niin kuin siiloutuneeseen suuntaan. Se tietysti tekee vähän haasteita, kun vetää tämmöisen kehittämisprojektin. Et ne on aika itsenäisiä, etenkin nämä tiedekunnat. Niin se taustana nyt tähän. Jos nyt siirrytään tähän sopimushallintapuolelle, eli toimintamme on varsin monimuotoista. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että meillä on paljon erilaisia sopimuksia ja sopimusmuotoja. Meillä on esimerkiksi nämä tulossopimukset opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa. Meillä on tutkimustoimintaan liittyvät sopimukset, kuten NDA:t, MTA:t, konsortiosopimukset, yhteistyösopimukset ynnä muut. Sitten opetustoiminnan sopimukset voivat olla myös ristiinopiskelusopimuksia, yhteistyösopimuksia, MOUT ja niin edelleen. Sitten tietenkin meillä on nämä hankintasopimukset ja strategiset ja yhteistyösopimukset. Kiinteistö- ja infrastruktuuria-sopimuksia on jonkun verran, ja myös osakassopimuksia ja muita yhtiöoikeudellisia sopimuksia. Eli varsin monimuotoista ja erilaisia sopimusmuotoja on. Me tehdään vuodessa noin 1000 tutkimustoimintaan liittyvää sopimusta ainoastaan, meillä on aika paljon sopimuksia, jos sanotaan näin, ja erilaisia. Ja tähän liittyy nyt tietysti jonkin verran haasteita. No, kuten jo sanoin, meillä on useita erilaisia sopimuksia, ja kuten myös mainitsin, nämä tiedekunnat ja yksiköt ovat varsin riippumattomia, ja niissä on erilaisia toimintakulttuuria. Esimerkiksi meillä on ollut niin kuin hyvin vaikea tietää, mitä kaikkia sopimuksia solvitaan organisaatiossamme. Ja tämä liittyy just tähän, mutta myös tähän tietysti puutteelliseen prosessiajatteluun ja tiedon kulkuun. Ollaan huomattu, että on aika vaihteleva tämä sopimusten tallennustapa meidän organisaatiossamme. Eli jotkut tallentaa sähköpostiin, jotkut pitää niitä sopimuksia fyysisesti jossain mapissa, jotkut
tallentaa niitä tietokoneelle ja näin. Ja näin. Epäselvät sopimusvastuut, että joskus sopimusvastuut ovat hyvinkin epäselvät, kuka vastaa mistäkin sopimuksesta ja näin edelleen. Ja tyypillisesti näitä sopimuksia käsitellään osana jotakin päätöksentekoprosesseja, mikä tekee sen, että sopimuksia käsitellään usein erillisessä asianhallintajärjestelmässä. Ja tämä asianhallintajärjestelmä ei ole niin kuin sovitettu sopimushallintaan. Ja ne on usein aika, niin kuin, sanotaan, vähän kökköjä niin kuin järjestelmiä. Niin se on myös ollut haaste. Sitten tietysti tämä, että aina kun uutta järjestelmää otetaan käyttöön, niin koetaan jonkinlaista muutosvastarintaa. Tämä on tietysti iso haaste, tämä sisäinen niin kuin myyntityö. Sitten kategorisoimaton sopimusrakenne on myös ollut haaste, että meillä on niin kuin käytännössä puuttunut yhteinen kieli näistä sopimusmuodoista ja sopimuksista. Ja hyvä sopimushallintakäytäntö edellyttää tietysti tehokasta sopimusehtoihin liittyvää seurantaa, mutta tämä on ollut todella vaikeaa ilman toimivaa järjestelmää tai työkalua. Siksi nämä seurantatoimintatavat ovat olleet aika puutteelliset. Meillä ei ole ollut tukevia työkaluja. Ja tästä johtuen on ollut hyvinkin vaikeaa luoda niin kuin kokonaiskuvaa tästä sopimustilanteesta. Ja sopimusriskien johtaminen on käytännössä ollut mahdollista, näin voi sanoa. Joo, eli näitä haasteita olemme tunnistaneet meidän organisaatiossamme, ja nämä ovat varmaankin aika tyypillisiä yliopistomaailmassa, voisin kuvitella. No joo, näistä haasteista sitten johtuen niin päätimme vuonna 2021 käynnistää tämmöinen kehityshanke. Tehtiin ensin tietysti sisäinen tarvekartoitus ja sitten markkinakartoitus. Hankintaprosessi käynnistettiin viime syksyllä ja Cefort sitten voitti tämän hankinnan ja käyttöönotto tapahtui nyt alkuvuodesta. Meillä oli nyt keväällä pilottivaihe meidän tutkimussopimuksille meidän teknisessä tiedekunnassa ja nyt syksyllä olemme käynnistäneet järjestelmän käytön laajentamista. Että nyt me käytetään ensisijaisesti Cefortia meidän tutkimustoiminnan liittyviin sopimuksiin, mutta yhtenä tavoitteena on tuoda erilaisia sopimusmuotoja ja järjestelmän piiriin ja laajentaa myös tätä käyttäjämäärää. Eli me ollaan nyt siinä niin kuin pisteessä. Et varmasti seuraavan vuosien aikana niin laajennetaan aika paljon. Joo, eli olemme nyt ollut kohta vuoden verran Cefortin asiakas ja tulen nyt seuraavaan kertomaan vähän meidän kokemuksistamme. Jos niin kuin katsoo tätä sopimusprosessia kokonaisuutena, niin se voisi näyttää tältä. Et ensin on tämä aloittaminen ja sopimuksen laatiminen, sitten neuvotteluvaihe, hyväksyminen, allekirjoitus ja sitten tämä niin kuin seuranta ja velvoitteet ja sitten voi tulla niin kuin päivittäminen. Ja me käytetään nyt toistaiseksi Cefortia näissä sopimusprosessin vaiheissa, eli niin kuin tämä post-sign. Ja syy tähän on, että yhtenä tärkeänä tavoitteena oli kehittää niin kuin kokonaiskuvaa tästä meidän sopimustilanteestamme ja riskien hallintaa. Ja sitten lisäksi nämä vaiheet allekirjoittamisesta niin päivittämiseen ovat verrattain strukturoituneita. Mutta tulemme myös myöhemmin kyllä arvioimaan, että millä tavalla voisimme liittää nämä pre-sign-vaiheet niin kuin järjestelmän piiriin. Että visiona on kyllä, että saataisiin koko tämä
koko tämä sopimusprosessi niin kuin digitalisoituu ja näin helpompaan niin kuin suuntaan, mutta päätettiin nyt, että on jostain pitää aloittaa, jos sanotaan niin. Joo. Sitten vähän havaintoja käyttämisestä. No, käyttöönotto on ollut kyllä helppoa ja sujuvaa, ja sanoisin, että tämä käyttöönottotuki Sefortista on kyllä ollut erinomaista. Käyttäjät ovat yleensä olleet positiivisesti yllättyneitä tästä käytön helppoudesta. Jos ajatellaan niin, että yleensähän järjestelmän tai uuden järjestelmän käyttöönotto vaatii sekä sitä niin kuin toimintatapamuutoksen myymistä että työkalun myymistä, mutta Sefort on niin kuin järjestelmänä tukenut näitä molempia, koska se on ollut niin helppokäyttöinen. Että voi sanoa, että järjestelmän omaksuminen on ollut nopeata, ei ole tarvinnut kauheasti vääntää ja näin, miten tässä tehdään. Tätä käyttöä ei ole koettu kovin paljon ainakaan ylimääräisenä byrokratiana, että nyt meillä käyttää sekä niin kuin hallintopuolinen henkilökunta, mutta myös akateeminen henkilökunta käyttää tätä meidän teknisessä tiedekunnassa. Allekirjoitustoiminnon integraatio on ollut hyvä, eli me otettiin myös käyttöön tämä Sefort Sign aika nopeasti, ja se on toiminut tosi hyvin. Ihan samalla lailla kuin joku Visma Sign tai tämmöiset. Ja automatisoitu metadatan luenta on nopeuttanut sopimusten käsittelyä. Mun mielestä tämä AI-luenta on kyllä ollut ihan niin kuin ok. Se on kyllä helpottanut tätä käsittelyä. Ja huomaamme nyt jo, että sopimusten kokonaishallinta on parantunut, kyllä, vaikka meillä ei edes ole ollut tätä niin kauan käytössä. Sitten tietysti se, että tämmöinen toimintatapamuutos, mikä tämä nyt kuitenkin on, niin vaatii kuitenkin aina tätä tavanomaista sisäistä myyntityötä ja käyttäjähallinta on vaatinut jonkun verran tämmöistä jumppaamista, jos sanotaan niin, mutta tämä ei ole niin kuin järjestelmästä johtuvaa, vaan ihan niin kuin meidän organisaatiostamme johtuvaa. Joo, kaiken kaikkiaan niin Sefort on kyllä osoittanut nyt meille sopivaksi työkaluksi tässä vaiheessa. Ja, joo, se oli siinä. Kiitos paljon. Tässä oli vielä mun yhteystiedot, jos joku haluaa ottaa yhteyttä ja keskustella näistä asioista enempää. Joo. Kiitos Iia ja siirrytään pikkuhiljaa kysymysten pariin. Mulla on yksi oma kysymys, mikä minua monesti kiinnostaa kysyä tämmöisessä tilanteessa, kun ollaan menty tavallaan muutoshankkeen läpi. Eli siinä vaiheessa, kun aloittelitte, niin kuinka tarkkaan teillä oli tavallaan se teidän sanotaan, että oliko teillä mielessä, että millaiseen prosessiin haluatte pyrkiä ja millaiset tuotteet haluatte tukemaan teidän prosessia, vai olitteko valmiita tavallaan rakentamaan sitä omaa prosessia sen myötä, että millainen palvelu tulee käyttöön? Eli oliko lopputulema, mihin pyritään jo tarkkana mielessä siinä vaiheessa, kun hankkeeseen, tai toive, kun hankkeeseen ruvettiin? Joo, kiitos kysymyksestä. Tämä on hyvä kysymys. Pitää oikein itse nyt miettiä. Niin, kyllä meillä oli niin kuin tietysti jonkinlainen suunnitelma, että millaisia prosesseja tässä nyt pitäisi olla, mutta kyllä mun mielestä ne prosessit täytyy myöskin sit kyllä rakentaa sen niin kuin työkalun mukaan. Et se nyt meillä oli, että tämä pitää olla todella helppokäyttöinen. Se nyt oli se, niin kuin, että ajateltiin just sitä, että kunhan me saadaan helppokäyttöistä järjestelmää, niin tulemme kyllä niin kuin saamaan niitä prosesseja myös kuntoon. Tämä kysymys hyvin vahvasti linkittyy myös yhteen yleisökysymykseen, joka tuolla on, että mitä erityispiirteitä on korkeakoulusopimushallinnassa versus ehkä yrityssektorin sopimushallinta. Ja sä vähän sivustitkin että siellä on paljon itsenäisiä, toisistaan riippumattomia
ryhmiä, ja voisi kuvitella, että esimerkiksi tämä helppous on siinä aika avainasemassa. Joo. Joo, meillä on just ehkä se, että täällä pitää myöskin ottaa, että just kun ne on niin riippumattomia, nämä toiminnot on, niin ne voi olla aika erilaisia, niin ne myös, niin kuin, nämä tiedekunnat voi ajatella näissä sopimuksissa aika erilaisilla tavalla. Et meillä on myös nytkin se, että jotkut tiedekunnat, niillä on yksi niin kuin prosessi, miten ne saa ne sopimukset tähän järjestelmään, ja toisella tiedekunnalla voi olla sit toisenlainen prosessi. Ja tämähän ei ole niin kuin tietysti, ja eihän me niin kuin haluta, että se olisi näin, mutta se pitää vähän niin kuin, näin sen pitää melkein niin kuin tehdä, että kunhan me saadaan ne sopimukset siihen järjestelmään, niin okei, sit jos yksi tiedekunta haluaa tehdä noin ja yksi tiedekunta toisella tavalla. Tässä on itse toimittajan näkökulmasta asiakkaiden kanssa on huomannut sen, että organisaatiossa yleensä se ryhmä ihmisiä, keillä on suuri intressi sopimukseen ennen allekirjoitusta, on aika paljon suurempi kuin se ryhmä ihmisiä, jolla se intressi jatkuu sen allekirjoituksen jälkeen, niin taas tämäkin tavallaan vähän linkittyy tähän kokonaisuuteen. Joo, juuri niinhän se on, että just kun katsoo sitä, siksi mä oon käyttänyt aika paljon tätä sopimusprosessikuvaa, ja niin kuin näyttänyt tätä, että kun yleensähän kaikki on silleen, että kun sopimus on allekirjoitettu, että olipa rankkaa, no nyt tämä on valmista. Mutta niin kuin sopimuksen ja riskienhallintan näkökulmasta, silloinhan se vasta se sopimuksen elinkaari alkaa. Se on niin kuin oma sitten. Ja se on myös ajallisesti ehkä suurin, koska vaikka sopimus päättyy, niin tavallaan tietyt velvoitteet ja asiat saattaa olla relevantteja myös sen jälkeenkin tulevaisuudessa. Joo, juuri niin. Että tämä on kyllä. Mutta tämä on tämmöistä, että pitää vähän myydä tätä ideaa. Sitten on yksi kysymys, joka ehkä tulee enemmän mulle, eli kysytään, minkä tasoinen allekirjoitus Zefort Signissa on. Eli ihan lyhyesti vastattuna, niin Zefort Sign tukee sekä niin sanottua kevyttä tunnistautumista, puhutaan sähköpostin pohjaista allekirjoittamisesta, mutta myös vahvaa tunnistautumista Pohjoismaissa ja tuolla Benelux-alueella, eli esimerkiksi Suomessa pankkitunnistautuminen on meillä tuettuna. Sitten on taas tuolta yleisökysymys, eli missä vaiheessa sopimuksenne viedään asianhallintajärjestelmään? Oliko tuossa hiukan, että se vähän vaihtelee, vai onko joku tietty kohta, mistä hyppää sitten Zefortin puoleen? Ja jos se viedään asianhallintajärjestelmään. Anteeksi, missä vaiheessa sopimuksenne viedään asianhallintajärjestelmään? Joo. No, meillä on nyt siis visiona kyllä, että kaikki sopimukset olisi niin kuin Zefortissa, että me hallitaan niitä sopimuksia siellä. Ja sitten meillä ei ole nyt tällä hetkellä e-arkisto vielä, mutta se on niin kuin tulossa, niin sitten me liitetään myös tai integroidaan myös e-arkisto siihen. Tämä on ehkä ollut se, että aiemmin ollaan niin kuin hallinnut jonkin verran sopimuksia asianhallintajärjestelmässä, mutta okei, niin ne on ehkä päätynyt sinne, mutta niitä on ollut tosi vaikeaa löytää ja on ollut ihan mahdotonta saada mitään kokonaiskuvaa. Et nyt me ajatellaan kyllä niin, että ne sopimukset, jos on sopimukset, mitä meillä on, niin ne hallitaan, niin kuin, se hallinta on Zefortissa, koska se on paljon kätevämpää niin kuin siellä. Jos hiukan katsotaan vielä peräpeiliin tätä päättynyttä hankintaprosessia ja uuden järjestelmän käyttöönottoa, niin mikä oli vaikein kohta? Missä oli suurimmat haasteet? Onko se loppuviimein se, että saadaan ihmiset käyttämään uutta palvelua? Monesti kuulee, että vaikka palvelu olisi kuinka helppo ja hyvä tahansa, mutta aina on se, että ollaan totuttu tietyllä tavalla toimimaan. Niin oliko se tai kenties joku muu, mikä aiheutti eniten ryppyjä matkassa? No tietenkin se hankintaprosessi on aina niiden speksejen kanssa, pitää tehdä aika paljon työtä tietysti, mutta kyllä se on ehkä, että tämä riski mun niin kuin näkökulmasta kyllä on ollut se, että tässä projektissa on se riski, että ihmiset ei niin kuin käytä sitä. Että joo, että niin kuin periaatteessa ihan ok, joo, ja ne hyväksyy niin kuin sitä järjestelmää kyllä sinänsä, mutta sitten ei kuitenkaan käytetä sitä. Et se on kyllä se riski, ja sen kanssa me kyllä tehdään vielä paljon tämmöistä myyntityötä, ja pitää keskustella erilaisissa ryhmissä, ja niin kuin, joo.
saada palloa pyörimään. Joo. Et paljon keskusteluita ollaan kyllä pidetty ja tullaan varmaan pitämään vieläkin. Jos katsotaan sitä eteenpäin, niin jos katsot omaa työtäsi ja arkeasi, niin millaisia toiveita tai visioita sulla voisi olla, on se sitten legal techiin liittyen tai johonkin muuhun, että missä näkisit, että voisi vaikka niin teknologiatoimittajilla olla vielä teille annettavaa, mitkä puhuit sitä pre-sign-vaiheesta ja ehkä sen tavallaan kehittämisestä, liittyykö se ehkä siihen vai onko jotain semmoista, missä näkisit, että askeleita on vielä hyvin otettavissa? No kyllä se on mun mielestä niin kuin pre-sign, että nythän se menee, että nämä neuvotteluthan menee tosi paljon niin kuin sähköpostitse, ja se kyllä ottaa, no se ei ole ehkä se kätevin työkalu, että kyllä se on se, että saisi niin kuin tämmöisen järjestelmän, missä kaikki organisaation tai yrityksen niin kuin lakimiehet vois olla niin kuin, jos sanotaan aina, niin samassa järjestelmässä jotenkin, ja neuvottelemassa näitä sopimuksia, niin se kyllä helpottaisi töitä paljon. Saman kehyksen sisälle kaikki. Joo. Nyt tulee hyvin yleisökysymyksiä. Kysymys liittyy hankintaorganisaatioon. Ensinnäkin, onko teillä hankintaorganisaatio ja ovatko he myös Zefortin käyttäjien piirissä? Hankintaorganisaatio, nyt mä mietin, että mitä sillä niin kuin tarkoitetaan. Varmaan näitä Niin, voisin kuvitella, että ajattelee vaikka kenen kanssa itse työssään juttelee, niin siellä on niin sourcing tai procurement-osastot silloin tällöin aina keskusteluissa ovat legal counseleiden ja vastaavien tukena, eivät toki aina, mutta tässä teidän hankintaprosessissa ei tainnut olla erillistä hankintaosastoa, vaan tavallaan teidän. Joo, no meillä on ehkä se, että meillä on se hankintaosasto, meillä on yksi henkilö, eli meidän hankintavastaava, Mats on meidän hankintaosasto, mutta hän oli täällä projektiryhmässä kyllä mukana. Niin visiona on kyllä, että me oikeastaan ruvetaan varmaan nyt vielä tämän vuoden aikana pilotoimaan se, että hankintasopimukset tulisi myös meidän ICT:stä tähän järjestelmään. Että se prosessi sitten niinku Joo, tai se prosessi niin kuin päättyisi sit siihen, että tietysti ne hankintapäätökset tulee sit siihen asianhallintajärjestelmään, mutta nämä sopimukset, niin kuin, niitä hallittaisiin sitten Zefortissa. Sitten on kysymys, joka on taas ehkä enemmän minun suuntaan, eli liittyy enemmän Zefortiin, eli pystyykö Zefort tuottamaan tämmöisiä niin analyyseihin tai dataan perustuvia yhteenvetoja sopimuksista, ja lyhyt vastaus tuohon on, että kyllä pystyy, eli siellä pystyy hyvinkin tarkalla filterillä speksillä tuottamaan sopimussisällöstä yhteenvetoja halutulla laajuudella. Niitä pystyy sieltä käsittelemään sekä tuotteessa itsessään että sitten ulkoistamaan ihan käyttöliittymästä käsin vaikka Excel-tiedostoon, mutta tietenkin sitten API-rajapintojen kautta vaikka eteenpäin muihinkin järjestelmiin. Eli tuohon pitkä pohjustus, mutta lyhyt yhteenveto vastauksena on kyllä pystyy. Hyvin on tullut kysymyksiä. Kello alkaa lähestymään puolta, mikä meillä oli suurin piirtein semmoinen tähtäinkin tässä. Nyt näyttää siltä, että kysymyksiä ei taida enää tässä vaiheessa tulla, joten on ehkä aika alkaa vetämään yhteen. Ensinnäkin suuri kiitos kaikille, jotka tulivat tänne paikalle kuuntelemaan, kyselemään kysymyksiä. Uskon, että koitte tämän mielenkiintoiseksi. Ja ennen kaikkea suuri lämmin kiitos sinulle, Iia, että otit aikaa kalenterista ja tulit tästä kertomaan. Joo, kiitos. Näistä on aina kiva keskustella, kun monella varmaan on niin kuin samanlaisia haasteita ja ehkä projekteja. Niin, joo, voi muuhunkin ottaa yhteyttä. Tästä oli paljon apua, ja tosiaan tallenne tulee tästä perästä kaikille katsojille ja ilmoittautuneille, ja meidän kotisivulta zefort.comista löytyy myös meidän aikaisempia webinaareita, missä on myös mielenkiintoista sisältöä, ja lisääkin on tulossa tässä vielä syksynä talven aikana, mutta kiitos tältä erää kaikille ja oikein hyvää päivän jatkoa. Yes. Kiitos ja moi. Kiitos, moikka.